cuerpo. Pasko ylös. Menee joo. Pikako ne olit Joonaksella? Miten leiri tähän mennessä? Ihan hyvin mennyt. Ei oo nahka palannut vielä. Ei oo vielä. Ei koskaan palaakaan. Mene kameraa vaan. Ollikin kertoo vähän tuosta. Ei sun kamera meinas kaatua, kun syötin toloppaa tuossa. Joo. Miten tuo niska? Niska. Kypsä. Mitä vemppa-osasto on? Touhuun. Vemppa-osasto on jumpannut tänään. Käynyt rannalla juoksemassa. Lämmin päivä. Kyllä. Jussi, millä fiiliksellä kakkos? Näin. Hyvillä fiiliksellä. Hyvää päivää. Saiko nukuttaa? Sain nukuttaa. Ei ollut hyttysiä? Ei ollut. Hyvää aamun tuota ollut. Hyvä. Se oli hyvä päivä. Kyllä. Täällä olisi lämmintä. Mitä? 24 lämmintä. Olisi 24 puoli vähän. Meillä on pieni huntu pilvikerros. Olisiko varrenki? Ai jää. Täytäisi. Life is good. Joo, eilen oli ensimmäinen reenipäivä ja haettiin vähän tuntumaan ulkona reenaamiseen tähän pintaan ja aamureenissä. Iltapäivällä mentiin jo vähän ulkopelin näkökulmasta tilanteita läpi ja nyt tänään niin mennään sitten enemmän sisäpeli painotteisesti vaihtotilanne pelaamista läpi. Ja kuitenkin sarja alkuu enää vajaa 4 viikkoa, niin aika paljon peliasioita saadaan vietyä tässä 3 enempää aikana eteen. Wow.
vaihdetaan, kun se vaihtuu sitten, kun leksalat, joo, saat mennä tekemään ulkopelillä. Jossakin välissä. Joo, pelataan. Olis ihan. Joo, meet omalle paikalle. Miten tein muu sun keppi? Vaihtelevasti. Ei ollut tänään ehkä ihan paras päivä, mutta kyllä se tästä vielä iltapäivällä paremmin. Hyvä. Se on ollut hyvä. Harjoitukset saatiin vedettyä läpi niin miten haluttiin. Kaikin puolin hyvä reissu. Kyllä, onko tuota. Sä oot ollut ennenkin reissussa monesko kerta mahtaa olla nyt jo. No olisiko 10 aika lähellä. Okei. Reissaatko paljon muuten yleensäkin? No kyllä, sitä aika paljon tulee reissä. Melkein olisi tarkoitus niin joka vuosi käydä jossakin. Kyllä, kyllä. Mitä tuotat noista treeneistä tarkemmin? Mitä täällä on treenattu? Ja miten? Minkälaista? Tai... Pääasiassa ollaan vaihtotilanne pelaamista hiottu. Että... Hei, anteeksi, mä otan tuon rasvan tuosta. Pääasiassa vaihtotilanteita, niihin panostettiin tällä reissulla. Joo. Kaikki miehet tullut mukana, niin sen takia pelattiin vaan niin. Kelit on ollut hyvät, mitä tuota, minkälaista on treenata tuommoisen pitkän sisätreenikauden jälkeen näissä keleissä. Entäs sitten nuo kenttäolosuhteet? No sanotaan, että harjoitusolosuhteet oli kyllä aika idylliset, että oli pilvessä aurinko aika paljon. Että ei niin pahtavan kuuma ollut treenata, että oli hyvä treenikelit siinä mielessä. Mutta onhan se hallista tulla ulos lyömään tämmösen lämpimään, niin onhan se vähän mukavampaa touhua. Mitäs touhutaan sitten noina treenipäivinä? Siinä on illat kumminkin vapaana, niin minkälaista aktiviteettia kehitetään? No eipä siinä kauheasti. Putista tuli tällä viikolla telekkarista jonkun verran. Ja... Eikä sinne kuin ruokailu ja nukkumaan sitten, ei siinä hirveästi muuta tehdä. Kyllä, entäs nyt tässä on ollut loppuviikko, pari vapaa päivää, niin mitä on kerennyt tehdä siinä ajassa? Onko tullut makoiltua vaan auringossa vai kuinka? No, tulokkaat kastettiin tuossa keskiviikkona, että se oli semmoinen vähän erilainen ilta sitten. Eikä tässä muuten ole käyty käppäilleen tuolla kaupungilla ja otettu aurinko. Nyt on tuota leiri niin sanotusti loppu suoralla. Yleisfiilikset reissusta? No tosi positiiviset fiilikset tietysti, että nopeahan tää viikko menee, mutta että
kyllä tuossa kun aamupalalla vähän summaili tämän viikon niin läpikäyntiä ja mitä tavoitteita oli, niin varmasti ollaan niissä. Niin tuolla kentällä päästy, kentän ulkopuolellakin pystytty paljon palaveeraamaan ja juttelemaan. Ennen kaikkea harjoittelee hyvissä olosuhteissa, varsinkin kun nyt tieto Suomesta kertoo, että siellä vielä on vähän painainen toi keli. Nyt tietysti sitten tässä jo ajatuksia siirretään kovasti kohti ensi viikkoa ja Suomessa harjoitteluun. Ja toivotaan, että ne kelit paranee, päästään ulkoon. Mullakin on jokunen reissu takana. Montako niitä mahtaa olla jo ja onko täällä ollut aikaisemmin? Kyllä tää taitaa, että 10 ainakin taitaa nyt olla. Täällä on tullut oltua, mutta sit on jo aikaa, että se on ollut 2008 kun viimeksi täällä Tenamedeenassa. Kyllä, reissaako yleensä paljon ulkomailla vai onko minkälaista reissutausta? No ei kovin hirveesti, että kylläpä ne tahtoo olla, että ne on yleensä nämä keväiset harjoitusleirit ollut ja sitten korkeintaan yksi matka muuten vuodessa. Meinaan toi aikataulutus olla semmonen, ettei siinä oikein taho ulkomaan reissuja ehkä tehdä. Kyllä. Hieno päästä tämmöisessä keleissä treenaamaan, mutta varmaan vähintään yhtä tärkeää on tuo joukkuehengen kasvattaminen. Miten itse näet, nämä reissut on tässä vähän ennen kauan alkua, niin sen merkityksen? No kyllä se varmasti se isoin merkitys on totta kai sitten siinä, että täällä saadaan viikko olla yhdessä ja asua ja syödä yhdessä ja tehdä asioita ja pitää palavereita pienryhmissä ja keskustella pelaamisesta, elämästä ja kaikesta muusta. Ja varmasti se on se ykkösjuttu, mitä tällaisella leirillä haetaan. Mutta tietysti kuukausisarja alkuu ja meilläkään liikaa näitä yhteisiä leirityksiä niin sanotussa isossa tilassa on ollut, niin nämä oli oikein tervetulleita myös harjoituksellisesti näille leirin harjoituksille. Entäs treeniolosuhteesta? Ilmat oli aika hyvät tässä ja entäs toi kenttä? Kuulin, että siellä oli ainakin vähän aikaa sitten jotain nurmea uusittu, että mitä mietteitä siitä? No joo, pinta oli uusittu, ainakin en tiedä koskaan uusittu, mutta edellisen kerran kun mä oon täällä ollut, niin se oli huomattavasti parempi. Ilmat muuten niin oli kyllä täydelliset treenikelille, että aurinko paistoi, mutta ei ollut kuitenkaan liian kuuma ja päästiin niin kuin siinäkin mielessä ihan optimaalisissa olosuhteissa harjoittelemaan. Oikein hyvä paikka pitää tällaista leiriä. Reissu on mennyt hyvin. Harjoituksellisesti onnistuttiin siinä, mitä oli tarkoitus. Kelit on ollut loistavat. Harjoituksessa ei ollut edes liian kuuma keli, että pystyi oikeasti harjoittelemaan. Nyt ollaan sitten sen verran kuuma, että ollaan sisällä. No, kyllähän se niin on, että hienoa jollain päästä tänne pitkään talven jälkeen vähän lämpöisempään ja lyömään sitä pitkään lyöntiä. Kyllä se niin joukkuehenkin kannalta saa olla koko viikon porukkana yhdessä, että kyllä se on niin se tärkeä juttu harjoituksellisesti ohessa. Koko viikko ollaan yhdessä, että sä kato Suomessa, että on millään näin tiiviisti yhdessä. Saatiin oikeastaan kaikki tehtyä, mitä meillä oli tarkoitus täällä saada harjoiteltu, että nyt on hyvä lähteä jatkamaan sitten. Tuonne vähän viileempiin olosuhteisiin, että kuulemaan luntakin on ollut maassa tällä viikolla, että katsotaan nyt, mutta kohta se on vaan oltava. Tässä ei kauden alaa kuin enää kovin hirveästi ollut. Mies, tuosta voisi muuten Teemulta kysyä vielä, kun laitettiin kuvaa, niin tuli sosiaalista mielestä kyselyä. Eli baseball-pelaaja se, että kerro jotain sitä paikkaa. No ei se, mutta Japanissa jotakin alasarjaa syöttäjänä pelaa. En muista, oliko se sitten, koska se oli niin periaatteessa kakkosdivisio, mikä nyt viekään kakkosliiga siellä. Sillä oli heittokäsi. No niin, se ainakin tuumasi. Vai 100, jotain mainosta, 103 mailia tai jotain. Tuolla keskiviikkona oli tämä tulokaskasteita, että olette molemmat täällä kasvajaporukassa, niin miten tulokkaiden pärjääminen tällä leirillä ja ylipäätään joukkojen mukana, niin onko kommentteja siitä? No hyvin meni.
tuota, niin tulokkailla koko. Niitä oli aivan harvinaisen paljon tällä kertaa, mitä oli siinä kastettavien joukossa. Kyllä me saatiin siitäkin ihan hyvä setki aikaiseksi. Pojat on sopeutunut niin paljon. On joo. On. Oli siinä uusi vanha ja Haukkala Mikko sen muuta. Päätettiin sekin kastaa, kun kävi välillä punaisessa, niin saatiin se siniseksi. Reissu on mennyt hyvin, että täällä on ollut hyvät ilmat ja päästiin hyvin reenaamaan tuossa muutama reeni. Olosuhteet on ollut kyllä todella hyvät. Ei voi muuta kuin nauttia tästä tilanteesta. Kyllä. Sullakin oli ensimmäinen pesisreissu tuota nyt. Onko sä muuten reissinut paljon sitä? Kyllä tämä oli ihan ensimmäinen kerta ulkomailla ikään. Ei ole tullut reissua käytetty. Joo. Mites tuota, täällä oli erittäin hyvät ilmat nyt viikon aikana. Miten tuo treenipaikka, kenttä, onko siitä, mitä mieltä oli? Täytyy sanoa, että kyllä yllätyi itsekin, minkälainen paikka siellä oli. Että on niin vähän niin kuin hallihan olisi ollut, mutta pääsin vain ulos ulko-olosuhteessa. Hyvä kenttä oli. Kyllä. Ja kelit oli kohilla. Kyllä. Tässä jäi jonkun verran vapaa-aikaa sitten treenien jälkeen ja sitten oli pari päivää, niin mitä olette touhunut, mitä tekemistä olette keksinyt? No tuossa on altaalla välillä otettu aurinkoa ja käyty katselemassa paikkoja ja syömässä ja käytiin palaamassa minigolfiakin tuossa tänä päivänä. Kyllä, eli tekemistä on riittänyt. Kyllä. Tämä on tämmönen kuuden päivän pyräys, mitä, onko sopivan mittainen vai voisiko olla pitempi ja joko on mukava palata kotiin sitten? Kyllä 6 päivää on ihan tarpeeksi, että nyt rupeaa tuntumaan, jotta voisi lähteä pois. Ja se riittää.